Piirtäminen. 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 Piirtäminen? Ehkä piirtäminen. Piirtäminen. No mä oon kyllä tosi huono piirtää. Mä haluaisin olla parempi. Oon menossa kurssille pian. Mut niin sit tavallaan pullistelu, koska mä tykkään käydä kuntosalilla. Vesivärit. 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 Ehkä vesivärit. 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 Salapoliisi. Salapoliisi. Mä sanoisin, että salapoliisi. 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 Salmiakki ehdottomasti. Salmiakki. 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 Salmiakki, kaiken tuon vahtokarkin jälkeen, mitä mä kuvauksissa söin. Vahtokarkki, se on jossain. Taidemuseo ehkä, en ole varma. Piirustuskoulu. Molemmat. Piirustuskoulu. Taidemuseo. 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 Taideteos. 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 Räppäjä. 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 No tähän on pakko vastata rumpali, koska olen naimisissa semmoisen kanssa. Muuten tulee kotona noottia. Laulaminen. Ihan kumpikin. Laulaminen. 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 Laulaminen, ehdottomasti. Sekä että, mutta toinen pitää valita, laulaminen. Trilleri. Musikaali. Trilleri. Trilleri. Ja musikaali. Kumpikin käy. Musikaali. Molemmat. Koska Risto räppäjä yhdistää. Ennustus. Kumpikin. Arvoitus. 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 Risto Räppäjä ja Väärä Vincent elokuvateattereissa nyt.